Tämä luontodokumentti vie meidät mukanaan uskomattomaan seikkailuun, jossa tutkimusmatkailija Mauno Björk tutustuttaa meidät Neandertalien, noiden kadonneeksi luultujen ihmisapinoiden salattuun elämään. Jospa vain kameramies saisi hänet nyt kuvaan ja suostuisi meille näyttämään. Siellä hän onkin. Joo, ja jospa vain Majurikin voin suostuisi olemaan kuvassa. Näiltä tutkijat ovat löytäneet merkkejä, josta tutkijat ovat päätelleet, että alueella mahdollisesti elelee joku lastapäihtepopulaatio. Jotkut vihreät hihkulit ja marjanpoimijat ovat löytäneet outoja otuksia. Nyt me ei löydetä näitä. Nyt majuri yrittää kutsuhuudolla houkutella Neandertali-ihmiset näkyville. Voi helvetti näitä latinankielisiä nimiä. Majuri tulee matkansa aikana kohtaamaan monia vaaroja, selviten niistä kuitenkin nokkeluudellaan ja harjaantuneilla erämiestaidoillaan. Huomatkaa kuinka varmasti ja määrätietoisesti majuri Björk etenee vaativassa maastossa. Pelosta ei ole tietoakaan. Luulisin melkein, että hän on sunnuntaikävelyllä. Piippu, tuo tutuksi tullut ja olennainen osa majurin habiteettia savua ja levittää ympäristöön huumaavia tuoksuja. Kilometrejä käveltyään majuri saapuu alueelle, jossa alkaa näkyä ensimmäisiä elonmerkkejä Neandertaleista. Ja niinpä tietysti. Ja pallo. Alueella on runsaasti Neandertalien jätöksiä ja suvun jatkamiseen tai suvun jatkamisen estämiseen liittyviä välineitä. Nyt majuri Björk on onnistunut jäljittämään ensimmäiset Neandertali-ihmiset joen rannasta. Hän onnistuu kuvaamaan kalastusmenetelmää, joka vaatii kalastajalta äärimmäistä keskittymiskykyä, kuin myös todella taiturimaista tarkkuutta.
Joen antimyön runsaus riittää ravitsemaan hyinen populaatio. Neandertalien asuinalueet ovat syrjässä muusta maailmasta ja siksi myös kasvillisuus on ainutlaatuista. Tässä esimerkiksi nakkipuu, Nakkimus atrimus. Syötäväksi kelpaavat hedelmät ovat näköjään jo kypsiä. Kalastuksen ohella myös metsästys on luonnollinen osa Neandertalien ruoan hankintaa. Taitava jousimies on heimolle tärkeä ja arvostettu jäsen. Toisinaan ruoasta käydään myös Neandertalien välillä armotonta ja myös raakaa taistelua, jossa heikomman osapuolen osaksi jää tyhjä vatsa tai jopa kuolema. Yleensä heikompi osaa väistyä ja antaa vahvemman nauttia saalistaan, mutta joskus uhma nousee ja voimantunnossa haluaa haastaa vahvemman alfauroksen. Lopputulos on ilmeinen. Ja voittaja taas. Nyt majuri Björk on viimein löytänyt luolan, joka on erittäin vaikeasti havaittavissa ja varmaan siten säilynyt salassa aina näihin päiviin saakka. Jo pelkkä luolan suulle pääseminen osoittautuu erittäin hankalaksi. Majuri Björk aikoo kuitenkin ottaa ison riskin ja käydä kuvaamassa Neandertalien asumista myös luolan sisältä. Lopuksi luolasta poistuminen koituukin majuri Björkin kohtaloksi. Voi majuri Björkiä, ei olisi pitänyt olla niin utelias ja uhkarohkea. Nyt kävi näin, mutta Neandertalien ilta jatkuu juhla-aterialla.
Nuotion sytyttäminen on joskus tuskallista piikivejä käyttäen. Nyt kun viimeinkin olemme työllä ja vaivalla päässeet loppukohtaukseen asti, niin tuo typerä ja juoppo kameramies on kännipäissään kuvannut myös talonkulman näkyviin. Tämä on ollut kyllä omituisin, väkivaltaisin, sivettymin ja uskomattomin luontokuva, jonka olen koskaan eläessäni joutunut juontamaan. Ja luoja minut tällaisilta jatkossa varjelkoon. Tittiridiidi, titti.